yleisö muilta taas kannustaa, se auttaa kummasti. Jos ei muuten toimitsijoita. Ja painetaan loppuun saakka. Mervi näyttäisi vievän tämän erän voiton 3 erää. Täällä samanikäisiä naisia on, joten täysillä kannattaa pistellä. Mervi valtaa maalissa noin. Sam Tönroth tulee toiseksi tässä erässä, hän on maalissa noin. Ja kolmannesta paikasta käydäänkin tiukka kamppailu ja kakkoradalta Anne Mäkinen sen näytti vievän. Kävi reippaasti tulokset, koska miehet jo odottavat. Ja loppuaikoja Mervi valtaa aika 54-65, Sam Tönroth aika 54-69, kolmas Anne Mäkinen aika 1.00.71, Ulla Rovanperä aika 1.02.22, Marina Lindqvist 1.09.92, Sari Penttinen 1.10.61. Estradilla alkavat jo olla miehet 50-51 sarja. Ratajärjestys rata 1 Martti Lehtinen Lohjanseudun latu. Rata 2 Arto Jassu Mansen Muikut. Rata 3 Markku Haverinen Nurmijärven latu. Rata 4 Tero Nieminen Pikkukosken Puha. Rata 5 Pasi Fränti Joensuun Jääkarhut. Ja rata 6 Mika Pöyhälä Tampereen Talvi Uimarit. Uimarit riisuutukaa. Tämän ikäisiä miehiä on siis 2 sarjallista, eli täysillä kannattaa pistellä ensimmäistä erästä lähtien. Veteen. Paikoillenne. Ja mikä tulee maaliin, koskettaa laittaa noin. Todella hieno, kova huoitus. Noin 10 jardia. Hän tulee maaliin noin 20. Aina 5, 5. Nyt jaksaa kaikki vetää loppuun saakka. Kasi maalissa ja tässä vaiheessa jo noita loppuaikoja, mikä toinen loppuaika on todella kova, 38-46. Toinen Arto Jassu, ajalla 45-87. Kolmas Pasi Franti, ajalla 56-97. Neljäs Tero Nieminen, ajalla 1.02.77. Viides Martti Lehtinen, ajalla 1.09.96. Kuudes Markku Haverinen, ajalla 1.14.08.